Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikanssa striimipelailun pariin. Mun nimi Merkur, tänään pelataan Disco Elysium. Mä katson nopea peiliin. It's barely covered in steam anymore. It's your face in the mirror, adorned with the expression. Joo, se encyclopedialle me olispa laittanut pisteitä tän en. Kun meillä on tosiaan tää meidän Grin, se on tullut jostain, ja me ei saada pois sitä. Ja tää ei tule koskaan tapahtumaan, tää Electrochemistry 3. Very low 3. Toki se on white check, mutta 3%. Eihän siitä tule mitään. Tääkin on white check, ja se olisi 28%. Ehkä jos me tää saataisiin, niin me voitaisiin sen kautta ehkä ymmärtää myös tätä. Tätä mä en koita vielä, mutta me voitaisiin tää 28 ottaa. It belongs into the third decade of the current century. Enough time had passed from the failure of the revolution that, for a fleeting moment, free market economy seemed like the ultimate, uncontested way of life for our species. On kyllä rikkeet nopat. Mutta ottakaa sitten, kun tulee taas 90%, niin sitten tulee failure. Things were good. It was smooth sailing. People made gold and champagne-tinted interiors and facades to suit the times, calling this the new style. But more importantly, disco happened. Disco, let's go. For Revachol, your city, that meant only one thing. Guillaume le Million. Out of the dazzling swirl of disco music, in an open-air boîte de nuit, somewhere in Revachol West, Guillaume's blonde mane appeared on the screen. He sang some bullshit. Then he made the expression. Siitä kun me ollaan saatu. So I adopted it. Why? Everyone loved it. Maybe you thought some of the stardust would rub off on you. Maybe it did. Either way, it's all gone now. Only the grimace remains. I feel the need to add the clicking sound when I make it. Click, click. The click is used to spur on a horse. It also features heavily in se vähän Guillaume le Million's regional mega hit, Don't Worry, Your Pretty Little Head. Sometimes you like to add finger pistols to the mix, because, unlike Guillaume le Million, you are a police officer. It's your nifty little way to say, I'm armed and dangerous. Paitsi, että me teknisesti ei kyllä olla armed and dangerous. Koska meidän ase on hukassa vielä. How long ago was the new? There is a vast ocean of time between right now and the expression. Looking good on you, or anyone. 2 decades, if the calendar is to be trusted. Humanity has run aground in that time. It's a different world now. The expression is a relic. So am I. Anything else, like who am I? Why did I become a cop? Why did I drink myself into oblivion? You have some understanding of the near history of disco, plus the trivia you've picked up along the way. Episodic memory, however, remains in the dark. It may never return. You should prepare yourself for that. Okay, I guess that's it then. It doesn't have to be. You can swoon over Guillaume and his champagne-corked smile whenever you want to. Maybe some of the stardust will return. Okay. Kato, yes. Know the origin. Se on jo 8% Suomen onnekkaan. Näin on onnekas ei kuitenkaan. Toki edelleen white check, mutta joo. Katsotaanpa, me saatiin sinne jonkunnäköinen jälleen kerran. Gilamillion. Hyvin lausuttu kans. Temporary Research bonus. Siinä menee 4 tuntia 30 minuuttia. Logic -1. Ja mitähän me saatais tästä? Nyt vähän harmittaa se, että me ei otettu aivoslottia itse. Meillä on 3 slottia. Eihän voi olla. Ei kun unlock, noniin. Mut siis eihän mulla mitään pistettä. Unlock the slot research. Mitä? Onko meillä piste vielä? Siis onhan täällä 1 piste. Pitäisikö meidän ottaa? Koska faktahan on se... Mä en hokannutkaan, että meillä on tosiaan... Joo, skill points 1 on jäljellä vielä. Kyllä. Me saatiin 2 pistettä. Faktahan on se, että vaikka mä elektrokemistriin, koska siis
meidän hahmo ei tätä muuten tarvi. Meidän hahmo tarvii tätä vain ja ainoastaan. NS tarvii peilicheckiä varten. Joten mä sinänsä en halua tähän laittaa pistettä. Mutta pitäisikö meidän ottaa sit kuulkaas tollanen... Kissa tuli siihen. Tällainen. Mä otan yhden slotin auki meille, että me saadaan lisää ajatuksia. Tai näitä buffeita näitä. Ja eikö nää mene vaan yksi kerrallaan vai meneekö? Voinko mä laittaa tontoon? Internalize. Kyllä sekin meni siihen. Katsotaan. Tommi sai pisteitä. Kyllä nyt kissa saat. Jatkaa matkaasi siitä. Tehtiin tällainen. Ja ehkä mä toistaiseksi. Katsotaanko me saadaan tuo valmiiksi tuo ajatus, että mitä se vaikuttaa mihinkäkin. Tullaan tohon palaamaan jossain vaiheessa. Mutta joo, 18.30. Joudun tällä hetkellä sanoa, että scap-liidereille jutella. Mä en edelleenkään uskalla mennä jutteleen sille, vai pitäisikö meidän? Tuo Hardy Boys on tuossa alakerrassa. Titus Hardille näyttää Who's the Boss. Ja sitten tosiaan Find Morel, the Cryptozoologisti, mutta tähän tulee tosiaan vasta huomenna. Joo, me se vaimon kanssa juteltiin. Toki edelleen meidän täytyisi meidän karaoke-biisiä. Se on se tärkeä juttu. Mä katsoin, kuinka tää dude, ei tällä ei voi jutella. It's all about the money, you know. It's all about the money. It's all about the dim. Nyt sul... Oh, hello, dear. There you are again. Oi ei. Olisinpa laittanut suggestioniin pisteen, niin oltaisiin saatu tämä auki. Mutta joo. Eipä sitten. What about you? Can I help you? En tarvi drinkkiä. En todellakaan tarvi drinkkiä. Mikä meillä on rahatilan? 27. Meillä on myös... Niin me pantattiin ne pussit ei pullot viimeksi. Joo, kyllä. Täällä oli tää kokki, mitä me ei ymmärretty. Just on tää kellari, mihin me ei muistaakseni päästä. Hän voi yhden ottaa. Ei kyllä, nyt on härrillä sen verran rankka. Sen verran rankka putki päällä, että me uskomme pidetään kyllä Harry kuivana tämän pelin aikana. Se on ehkä mun sellainen goali. Mitäs mä juttelen sulle? I've got nothing to say to you. Why are you wasting your time? What are you going to do to me? What are we going to do to you? A cold laugher, devoid of joy. You were specifically asked not to say that, and then you said it anyway, you junior delinquent. But you still did. No, mä nyt tein sen. The union isn't going to do anything to you. It is not a crime syndicate. It is a labor organization. Etsivällä muuta vielä nimeä. Siis Harry, se on ilmeisesti se tällä hetkellä se. Mä en edelleenkään ihan niinku 100% luota siihen, mutta Harrystä ne on puhunut kyllä. Goddamn right it is. Goddamn right it is. If anything, it is the RCM who do things to people. But we digress. Okay. Are you the Hardy girl? I am not. You could be Liz. You could be anything. You could even be a model. Lopeta Glenn, vittu sulta ei kysynyt kukaan mitään. Even a mod? Glenn, I went to law school. I am an attorney. He's right. With a face like that, she could be on the cover of Le Debutante International. Niin, get a cripple, Glenn. Saatana. Pitäisikö mun... En mä lähde lirkuttelemaan mitään, mutta siis... Mutta mä sanon kyllä, että get a grip, Glenn. Vähän tympii tollanen Glenn tuolla huutelee taustalla. So fucking what? Lots of models are actually really smart people, fuckwad. Fuck you, man. Fuck you. No, Glenn, they aren't. Niin. It's not her. She's not a Hardy girl. Definitely. Selvä. Mun mielestä keskustelu meni tosi hyvin. Seuraavan kerran sano Harry sai pisteitä, jep, just tää. Joo, sehän ruumis meille ekan kerran puhu.
puhui jälleen näitä Inland Empiren bonareita, että ruumiinkaan keskusteltiin, ja hän oli sitä mieltä, että me ollaan Harrin näköinen. Mutta sitten myös niistä se liiton tyyppi siellä pöydän takana, niin se kans puheli. Istuttiin sinne mahdollisimman epämukavassa tuolissa, mikä hajotti meitä muistaakseen moraalia sekä myös helttiä vei meiltä. Niin hän myös sitten sanoi, että me ollaan Harry. Mä juttelen sulle. Looks like the circus left town, but the clowns are still here. Wow, superoriginaali, Tiidus. Superoriginaali. Okei, musta tuntuu, että me ei 28%, ei me 3. kertaa saada. Toki tääkin on white check. Mutta ei me tehdä vielä. Ei hitto, haluanko mä apua? Vittu, kun Kimi ei oo täällä. Musta tuntuu, että mä kusentan, kun Kimi ei oo, tiedät sä, ohjastamassa mua. Mä en välttämättä halua heti heittää mä voisin tän chiikaa tän, koska me ollaan nää keskustelut käyty jo. Again. Just get the dead guy's autograph, since you're his biggest fan. Joo, aina voi tosi odottaa. Kimi lähti viemään sitä ruumista. Good one, Titus. How does the bullet in his head En mä rupea tätä tekemään. About fucking time. Koska tässä just toistaa. Niin. Mun mielestä ehkä tavallaan niin kuin tää voisi olla sellainen, mikä voisi heittää. Eli Joyce on se Pinewoodin edustaja siellä laivalla. Ja sehän sanoo, että tuo uhri on yksi merkeistä ja ne muut merkit vähän niin kuin metsästää nyt näitä. Mutta haluanko mä lähteä varoittamaan tätä? Tokihan siis ehkä, en mä tiedä. Vittu, tää on vaikea. Tää on tosi vaikea. Kun mä en halua kustaa, ja tokihan tässä on helppo save-skummaa sitten, että jos joku menee niin kuin ei halua. Joku ei mene niin kuin halua, mutta kun mä en halua tehdä sitä, me mennään niillä seurauksilla tai niillä, mitä me tehdään. Me otetaan vastuu meidän tekemisistä. Et ehkä melkein se voisi olla tuo huominen sitten, kun se on 18.37. Niin melkein se huominen, kun Kimi tulee takaisin. Saadaan tavallaan vähän tuki ja turva siihen, että ehkä hän pystyy välillä myös vähän puuttuu peliin, että okei, mun mielestä ei ole fiksua, niin sit on ehkä silleen, että okei. Koska kyllä se totta kai itsekin ehkä vähän niin kuin tietää, mikä voisi olla fiksua ja ei taas ole fiksua, mutta sitten taas samaan aikaan. Tosi hyvä pelissä, kun... Mitä kissa? Tosi hyvä pelissä, kun aina voi lähteä pööpöilemään, mennä tekemään jotain muuta. Siis joo, kyllä se, että jos sä oot joku asia, mikä ei ehkä sillä hetkellä tunnu hyvältä, niin löytyy kyllä muuta juttua sitten. Mua edelleen siis mua ihmetyttää tosi paljon se... Tätä me ei myöskään taideta saada, koska meillä ei... Mitä tää vaatii? Just an ordinary war. Nothing to see here. Conceptualization. Kissa me ei saada 3%. Hei, kato, Kujenesse on siinä. Lopeta. Turpakin lapsi, hiljaa. Hiljaa nyt saman tien. Tokihan kunnollekin voisi käydä puhumassa, koska se tuntui tuossa äskeisessä kenessä jopa kans niin pikkasen olevan mukana. Mihin tää? Et sä voi oikeesti siihen jäädä. Kissa, multa loppuu hiiritila täällä. Sun nyt on... Jos otetaan vastuu siitä, että ei tehdä mitään, se on just näin. Otetaan vastuu siitä, että meidän fiksumpi poliisipartneri tulee opastaa meitä. Mihin tää vei tää kellari? Koska tuollahan on se kämppä, mihin me pitää mennä. Se on lukossa. Ei päästä sinne ollenkaan. Käydään täällä sitten. Koska mun edelleen se yksi apartmentti, asunto. Kun mä oon ihan varma, että silloin kun meille sanottiin, että tuut tänne ysiltä, tai ysin jälkeen, niin mehän tultiin sinne, ja siitä huolimatta jostain syystä se ei vaan niin kuin... Se ei toiminut. Moss crawls on those bathroom tiles, actual moss. Onko meillä
Niin moni muuten tsiikaa myös. Hei, interaktää pistoolin panos, nyt kun me ollaan täällä. The bullet is safely sealed away in a plastic bag bearing It's a the random RCM vessel. stamp. Kim has filled out the label on the bag with the item number, case number, and date and location the bullet was found. Continue. Beside his orderly handwriting, the bullet looks especially sad, like a tiny, shriveled head of cauliflower. What do I do with you, Bullet? The squished little thing has no idea. Ei. I know. You should find the gun that shot this bullet. Eat it. Sell it for profit. It's my friend. I'm gonna start talking to it. It will give me company. Apua. Voidaanko me tehdä tää? Mun vähän tekis mieli ehkä jutella sille. But bullets don't talk. Oot sä varma? Yeah, what are you? Crazy? Bullets can't talk. They don't have emotions. A bullet can't keep you company. Sanoo kravaatti. Lopeta. Find the gun that shot it. That sounds like something a police detective would do. Mm-hmm. First, you should learn all you can about this little guy. Then find the gun that shot it and the person that gun belongs to. He used it to kill your victim. Neato. Feel the bullet through the bag. The squashed bullet has some sharp edges where the jacket is split open. It feels cold, even through the bag. Tunni ollut yksi ja alkaa puhumaan esineellä. Hirveä ikävä kimi, niin menee ainakin homeeseen vessaan, istuu ja juttelee luodille. You wouldn't ordinarily have cause to handle jacketed bullets. The citizens' militia uses cast bullets only. Little pebbles of metal loaded from the muzzle, usually in a cartridge. You won't already have cause to handle jacketed bullets. The citizen militia uses cast bullets. Okei, eli tää ei ole niinku... Eikö me olla niinku citizens militia? Joo, eikö? Joo. Eli nää ei ole niinku meidän luoteja. Meille tuttuja. Mä mietin vaan sitä, että... Siellähän toki on se merkki, kelle me voidaan ehkä näyttää sitä luotia. Mä mietin myös sille pawn shopille, voisiko se tietää aseista jotain, voidaanko me sille näyttää. Inspect the bullet closer. The jacket of the bullet is made of a yellowish metal. Yellowish. It has blossomed out to reveal a dark grey core. The base of the bullet is close to 5 millimeters in diameter. Look at the jacket. You can just about make out a few striations near the base of the bullet. Little hairlines, linear. It feels standard. And the core? It's quite destroyed. Some of the fragments are still lodged in the wound. What's interesting about the bullet thus far? Jacketed bullet close to 5 millimeter in diameter. Actually know this. A jacketed bullet, which would have been shot from a military-grade breech-loading rifle, not from a muzzle loader like those typically found on the streets of Martinez. Aivan. Very interesting. You have an unusual military-grade bullet in your hand. Now all you need is to find a gun that could fire it. Eli luoti on military grade, eli siis se on niinku armeijataustainen tai tällainen, niinku, ei ole mitään niinku katujengien aseesta tullut niin sanotusti, mikä taas ehkä vie siihen suuntaan, että se voisi olla niiden merkkien, eli se olisi niin kuin inside job tavallaan. Mikä taas tekee tästä hyvin mielenkiintoista, jos se siihen menee, mutta sitten taas, että minkä helvetin takia ne olisi lynkannut, tai niin. Ja nyt joo, hand-eye coordination, legendary 14. Encyclopedia said this came from the breech loader. 17%. Se on toki, se on white checki. Pitäisikö meidän ottaa se? Koska siis jos me seuraava leveli esimerkiksi heitetään hand-eye coordinationiin, niin me voitais ehkä jopa sit saada se, tai saadaan auki ja me voidaan saada vähän paremmat seanssit. Meillä on ollut aika hyvä noppatuuri, mutta 17, eihän se nyt ole oikein, eihän se oikein mikään. You can't remember what happened last week. What makes you think you're going to remember arcane firearm models? Mitä sieltä? No ei ollut kaukana, hittolainen. 13 saatiin.
Hand-eye coordination 3, nopatanto 3 ja 6 ja 9 ja modifierit 1. Nyt rupesi vaan kiinnostaa, että olisiko meillä ollut jotain modifieria täällä. Meillä oli +1 entuudestaan. Niin, clothes. Tuntuu, ei täältä mitään miinusta tuo. Ei, okei. No, ihan hyvä kyllä näin. Ihan hyvä näin. Ja kun mä muistan sen, että meillä taskulamppu. Mä mietin, voinko mä käyttää tää taskulamppu täällä. Ja me saatiin tänne tosiaan joku find the murder weapon, yes. Eikä me saatu, siis mikä se olisi, kun me saatiin joku salainen tehtävä tehtyä? Field autopsy, special Porsche. Learn about the photo. Death smell, find the bullet before you get fooled. You've just done it. Eli se voi olla, että ehkä oli tuo. Ja mun taisi sanoa siis tästä mekaniikasta mä tykkään tosi paljon. Tosi paljon, että sä pystyt kuitenkin tällä niinku hiirellä römbölöimään täällä. Tän taskulampun kanssa. It's fun as heck. Mutta joo, mä mietin vaan, että olisiko tossa vessassa ollut jotain sellaista, mikä meitä kiinnostaa. 1844. Mä en tiedä, teenkö mä täällä taaskaan niinku mitään. Onko tää se paikka, missä meidän kuuluu olla, mutta... Tuo huone me ollaan tsekattu. Mun mielestä me ollaan tsekattu tää. Ja me ollaan tää käyty kans. A plaster cast bust depicts a middle-aged man with impressive sideburns. The name on the plinth reads Kraz Mazov. Communard lives in this room. Onko minkään takia? Koska me ollaan käyty tää huone kyllä läpi, mutta me ollaan... Poor communard, from the looks of it. The room is barely bigger than a closet. Whoever lives here needs to learn how the economy actually works. Kraz Mazov was a mass murderer. There's nothing cool about keeping his past and nightstand. The bust doesn't reply. The hallway behind the door is empty. No one heard your words. The bust doesn't reply. The hallway behind the door is empty. Leave, eli siinä on mitään muuta. Mitään muuta virkaa sillä. Päästikö me tän? Päästä. Mä mietin, että oliko meillä jopa niinku avain tän. Me juteltiin sen jonkun huoneiston omistajan kanssa. Tää oli tää keissi. Mä juttelen sulle. Mitä mieltä sä oot mistä? Give me a moment. Joo, ei sulla varmaankaan oo mitään. Täällä on jotain. Ja me ei päästä. Täältä pääsi sinne balkoniin. Mä käyn kattoo nopeet tänne, onko täällä jotain ihmeellistä. Täällä on joku tällainen täällä. Me saatiin... A shift in temperature. The air chills around you. Dust settles on the stony floor. Wrap your sides for warmth. A former architect stands before a slice of window, a room plan in her hand. A cold wave has made the air in the building stand still and frozen, with temperatures falling down to -20 degrees Celsius. Her face is red from the cold. She's breathing on her fingers, clasping the plan. Traces of sadness are visible in her expression. The plan. Faint pencil lines on paper depict the same place, but a missing eastern wall connects the room with the neighboring apartment. Ideas for arranging the furniture have been jotted down. Looking around yourself. It's clean and empty, with new tapestry embellishing the walls. A standard HB graphite pencil has fallen off a three-legged stool in the middle of the room. She had an eye for beauty. Aivan. Tämähän oli joku. Sieltä löytyy 16 Days of Coldest April. Joo, miksei. Interact. Card features a row of concrete building and the monochrome rainbow in the sky.
Rather excruciating story about two lovers during a period of ethnic unrest in Yugograd. Book has been filled under psychological realism. In your hands, you hold 16 days of Vähän coldest kerkeä April. aina lukemaan By vähän Yucatina kirjallisuutta myös. The cover image shows a row of concrete apartments, above which span a black and white rainbow. Feels heavy. Indeed, the book is unusually heavy in your hands, as though the cover were lined with lead. It would do that in Grad. How long is this book anyway? You flip through the book. The pages are thinner than you realize. 600 pages. Tää oli joku Stephen Kingin kirja kuitenkin. It's nearly 600. Eikö sillä ole näin pages long. älyttömän pitkiä? Ei nyt varmaan kaikki, mutta... Real art is dense and difficult. If it didn't feel like you had to wrestle a suicidal bear to get through it, you weren't really reading. Look at the back cover. The back cover is dominated by a black and white photograph of the author. What does she look like? She can't be much older than her mid-30s in this photograph. And yet, from this cover, the eyes of a sad old woman stare back at you. Start reading. Tästä tuli sit lukujakso. In cold, detached prose, the author describes a scene from one of the Yugograd riots in the 20s. Youths overturned motor carriages and set trash cans ablaze, while heavily armored guardsmen dash in and disperse them in a flurry of baton blows. The Yugograd riots took place from 27 to 29. Fueled by ethnic unrest and the state's repressive tactics, these events are often seen as marking the end of a brief period of liberalization known as the Yugograd Spring. Like all such periods, it is frequently memorialized in art and literature. As ethnic tensions run wild, a pair of young lovers meet each other on the street. Somehow, in the middle of all the chaos, they manage to lock arms and look into each other's eyes. What happens next? It would physically hurt you to keep reading. Are you sure? Read 10 more pages. They go through a brief and somewhat awkward love affair. And in the end, they betray each other and succumb to the absurdity of Gradian life. The man becomes a lens grinder, completely abandoning his former existence. Ei. Ihan uusia se, vaikka olen pelannut pelin läpi 3. No niin, aina löytyy uutta. Ei ollut hyvä kirja tämä, hajotti fyysisesti ja henkisesti. He toils through the daily drudgery at the Lenka polyfabricate. Happiness and fulfillment have eluded him his whole life. And in the end, he has nothing to do but dedicate himself to the craft. And the woman. She spends the next several decades standing at a conveyor in a Sosnovo fish processing plant. The smell of fish guts slowly seeps into her hair and skin, as every single one of her dreams dies, one by one. The memory of their short time spent together tortures the former lovers ceaselessly until the end of their days. Years pass in solitude, their bodies growing ever more decrepit. Why can't I put this book away? This is terrible. As life leaves their remains between the soil sheets, their final thoughts are filled with regret. The book away. Oliva masentava kirja, huono kirja. Satutti meitä niin henkisesti kuin fyysisesti. Aivon perseestä, etten sanoisi. Lähdetään pois täältä. Mennään sinne parvekkeelle. Mä mietin, pitäisikö meidän jopa... Siis aikahan tässä ei vissiin kulu, ellei niin kuin tee jotain. Olenko ymmärtänyt oikein? Eli esimerkiksi paikallaan seisominen ei saa aikaa kulumaan. Mutta niin kuin dialogit ja Hello again, officers. Have you come to admire my mural? Is that bed in call room yours? Ooh. Not only have you found my address, you've discovered my biggest secret. I'm a coal miner. Continue. She does have eyes that seem to be smeared with coal. Yes. I keep hoping a shaft will collapse on me, but somehow it never happens. Hitto. Don't you have a real home? Does anyone in a city like this?
Ihan niin nyt meni aikaa, kun me ollaan dialogissa. Niin. If there's pain about any particular home she's lost, she's buried it deep, fortified herself against it. It's not the nicest place, but I guess it'll have to do. It doesn't have to do anything at all. Nothing does. Like me. Right now, I'm doing nothing at all. Cool. Shoot, Piggy. It's what you do, isn't it? Joo. Eipä sulla vissiin muuta juttua sitten oo. Mutta mihin tää ovi vie? Tää vie jonnekin sisälle kanssa. Niin tää vei tänne. Täälläkin me ollaan niinku joskus oltu, mä kyllä muistan sen, koska ihan... 100 tiny feet squirring beneath the grate. The rats of the city. Sellainen muistikuva kyllä, että oltais täällä kanssa jotain jossain vaiheessa tehty. Se on tämmönen kissatyyli, mikä mun mielestä on sympaattinen. Lähdetään pois täältä. Mennään sinne balkonille. Päästäänkö me täältä? Onko tää ei oo se balkoni, mitä... Siis ensinnäkin nyt kannattaa varmaan niinku oppia menemään sinne paikkaan, missä sun pitää olla ysiltä. Koska mä en sitäkään nyt ehkä ihan muista. Missä se? Päästäänkö? Eiköhän mitään. Ei, mä lähden pois täältä. I'm gone. I'm gone. Täällä on joku laittanut ovet kiinni sillä aikaa. Mut täälläkin on balkoni, se on tää balkoni, eikö ookin? On, tämähän se on just nimenomaan. The curtains shift. Just a little. Someone is watching from within. Ei tää voi olla tähän. En tiedä. Koska mulla siis edelleen mulla on vähän sellainen fiilis, että viimeksi tässä oli joku sellainen misunderstand, tai niin, väärinymmärrys. Hienosti paikkasin takaisin suomeksi, kun kieli pettää. Koska niin kuin se sanoi siitä, että tänne pitäisi 21 tulla. Ja mä tulin tänne 21, ei kun tämähän nimenomaan sanoo, että 21 jälkeen. Smoker the balcony. 28, sometime after 21. Ja mä tulin tänne joskus silleen 21. Ja se sanoi mulle, että mä missasin sen tällä kertaa. Joten tuu huomenna uudestaan. Ja se on sellainen, mitä mä en missään nimessä halua tehdä. Joten mä koitan mennä nyt jo hakkaan sitä ovea. This door is made of metal Se on and tää appears just. to be Se on tää. reinforced. Se on just tää. Someone here really values their security. Ja koput. No one answers. No fuck. Looks like he isn't home. You should come back later. After 2100. After 2100. Mutta kun mä oon ihan varma, että me viimeksi tehtiin se ja se ei, siltä huolimatta niin ei tullut niinku mitään. Ja se oli mun mielestä aivan perseestä. Aivan perseestä. Mutta ehkä me tullaan tänne sitten myöhemmin. Pitäisikö mä mennä juttelemaan sitten Kunolle? Jos Kuno on vielä tuolla alhaalla. Koska sit me joudutaan kiertää kyllä kaikki. Ei kai se vettä. Yhden oluen kerke. Älä rupea kuulla. Meidän Harri on nyt se ollut selvänä tässä jo päivä. Joten pidetään tästä kiinni. Ennen kaikkea pidetään tästä kiinni. Joo, täältä ei pääse läpi mitenkään. Nääkin taitaa mennä. Joo, no otan. Ja me joudutaan vähän niinku... kipittään täältä. Ja mua vaan vaivaa todella paljon se. Joku kellari, mihin mä oon päätynyt, mitä mä en löydä enää, missä se on. Se oikeasti jopa vähän niinku harmittaa, koska silloin kun mä tosiaan eka kerran tätä pelasin, kun mä muistan sen, että siellä oli jotain varastohuoneita ja sieltä löytyi myös muistaakseni kuntosali, missä pystyi penkki punnertaa, mutta mä en jostain syystä ole löytänyt sitä takas. Ja kun mä mistään, eikä tässä ole joku check. Joo, kyllä se varmasti löytyy vielä, mutta... Ei tässä on tää, mutta se on Volitionin, niin me saadais sää tsekattu. Slipstream essejä. Persesetti, kun se on joko täällä tai sit se on tän kaupan vieressä. Kerkeä mä käydä sille. Ehkä mä juttelen sille Kunolle nyt ja katsotaan sit sen jälkeen mä tuonne kauppaan. Täällä on tää Partsilla tää tupakoiva nainen. Mitähän vitsi tänne pääsee? How in the hell? Kuno, mikä tilanne? Mikä buugi? Necromancer pig. Lopeta. That shit was dark. Going in there like that. Oh, brutal shit. Tell me. Siis I'm a cop.
That's what I do. Kuno dies. You're gonna pick one out of his brain like that too? Todellakin. Kuno's gonna go out in a hail of bullets. Gonna look like a fucking porcupine. Mä voin tehdä susta nyt vittu porkin. Porterosa, a side alley of the Voin Boggy ampua Street sua. spearhead. A young man in his early 20s approaches patrol officer Emile Mullins and asks for a cigarette. As Officer Mullins reaches in his coat pocket for the pack of Astra he just purchased this morning, the man shoots him point blank in his chest. Breathless, the patrol officer collapses in the gutter. His right hand is grabbing the armor on his chest. The bullet didn't pierce it, but he can't breathe. On the pavement, the patter of the perpetrator's feet growing distant. Bleed, pig, someone opens a window and says, but Emile cannot see who. His sight grows dim with pain. Helvetin vahva kans tää I'll be there for you, Kuno. Yeah. There's dreamy look in his eyes. Ja edelleen. Okei, 72%. Nyt oikeesti. He saw you find the bullet. -1 back it down from Kuno. +1 talkettu Kuno esse. 72%. Pakko onnistua. It's not Kuno. Yes. It's Kuno S. Interesting. How? Kuno S is by far the worst of the two. Kuno has no problem being near you. Vittu, but tuolla the pelkkää other hides onnistumista behind the fence, afraid for her life, like she's done something very bad. She came up with that psychopathic scheme of screaming for help before. Kuno just wanted to talk to you about his name. Kuno S was the one who wound him up and directed him. Also, Kuno hasn't stopped talking to you, even enjoys it from time to time. When you talk to the other one, it's like talking to a cornered animal. She only hisses and says murder was the case that they gave her. All in all, Kuno respects madness. You cannot hope to outdo her on that front. You must win yourself a few minutes with him alone. Act on it. Try and separate them. Kuno. Psst. Psst. Kieltämättä tuo kertojaani on kyllä aika samettina. Fuck you whispering about? He's whispering too. He's going with it. Ka- But watch what happens. Avua. Fuck you, whispering about. Hei, lopeta. Turpa kiinni siellä. If Kuno wants to whisper, he's gonna fucking whisper, Jep, okay? just näin. Let's whisper, pig. Todellakin. Nyt kuiskitaan. Tätä me ollaan odotettu kauan, että päästään Kunonkaan kuiskimaan. This is it. You've got him. Joo. But be careful. You can still fuck this up. Jep. Don't make Kuno look bad in this. Okei. Voinko mä kustaa tän heti ensimmäisessä dialogissa? Tai valinnassa. Ensimmäisessä valinnassa. Koska mua rupesi vähän pelottaa. Listen to me. She's trying to control you. We gotta get you out of here. Don't make Kuno look bad in this. Koska eikö tää nyt ehkä saattaisi antaa vähän sellaisen fiiliksen, että tämän myötä me saadaan Kuno näyttämään pahalta, koska me ollaan sitä mieltä, että Kuno on Kuno Essen influenssin alaisena, joka tekee Kunosta heikon. Joten mä en ehkä ota tätä. What's up with her? She's terrifying. Crazy scary. Phew, I'm glad she's out of our hair. She's fucked up. Se on jompikumpi näistä. Kissa, äläpä viiti pörbelöidä siinä. Jompikumpi näistä, mutta kun mä en nyt tiedä kumman mä haluaisin ottaa. Ehkä mun mielestä tavallaan, koska tässäkin on tavallaan se, että jos mä silleen ottaisin keskimmäisen. Mulla taas on ehkä vähän se, että niin. She's terrifying. Ja sitten taas
Mun mielestä ehkä se saattaisi jopa olla vähän sellaista, että ei kookki vähän pelottava tuo. Joka taas sit saisi sen näyttää heikolta. Ei vitussa ole pelottava, mä oon kuno, mä en pelkää mitään. Ehkä tää on sit taas molemmille vaan silleen niinku, en mä tiedä. Se on jompikumpi näistä, mun mielestä. She's fucked up. Ehkä mä otan tän. I'm glad she's out of our hair. Koska nyt puhutaan meistä ja hyvä, että se on poissa. Ei se, että sä olisit heikko millään tavalla. Mä otan tän. She's fucked up. She's not fucked up. Aha. Everyone's fucked up. Stop judging shit. Käytä empatia. Ei tullut mitään empatia-tsekkiä. Pirun vielä. Wrong move. God damn But it. he's whispering still. You haven't lost him. Just don't mess up again. Okay. Or you will. There are no guarantees here. Joo, ei paineita taas sitten. Mä oon ehkä edelleen sitä mieltä, että tää vaikuttaa sellaiselta, että se saa kunnon näyttää heikolta. Että me vihjataan tai me sanotaan hänelle, että se on kunoessa ja influenssialla. Ja olisiko jo sit kuitenkin tää. Mut sit kun tässä on ehkä samanlaista, en mä tiedä. Vittu jos me kustaan tää. Crazy? You don't know the half of it. She's not crazy. She's insane. Dangerous. Kova. She's smoked a man. She's done people in. Probably even pigs. Stop talking to him! Kuno, I'm fucking warning you! You're gonna get us into shit! Turpa kiissi. She understands what you're trying to do. Yo, see? Did Kuno not tell ya? Kuno told ya. Kuno talks to whoever he wants. Jep, sano sille Kuno. Talk, pig. Kuno's got it under control. He hunches down again. You did it. They're Yes. separated. He's even turned his back to her, so she can't read his lips. Yes. Onko meillä nyt vähän tavallaan niinku vapaa tie? What? What's that language he uses? Napakymppi ja ääri. What do you mean she smoked someone? Kuno means she killed someone. That's right. She's a killer. Like, actually a killer. His little green eyes are fixed on yours. Isn't she too small overpower? Älä kissa kuule nyt. Oi. Jatka matkaasi. You're serious about this killing business. Killing is serious shit. Kuno's always serious about the 488. 488, nyt saadaanko encyclopedia? 488. The criminal code doesn't go higher than 190. Jep. Mitä helvettiä, kun otapa oten nyt. She's probably killed a pig too. I mean, I'm pretty sure she has. How many cops has she killed then? Forget Kuno said that. Kuno was just shitting. Kuno was just running his mouth. Kuno's stupid like that. He feels eyes on the back of his head and stops. The creature peers at you both from over the fence. There is something searching in her eyes. You think she has anything to do with the dead man? Yeah, she would have liked to fuck him up, but she didn't. Kuno wasn't around, and C was with Kuno. Okay, where were you? Look, Kuno's gonna put you at ease. We didn't do it. Selvä. He speaks the truth, my liege. My liege. You said she's insane. Yeah, she's psycho. None of that kiddie psycho. Cat burning shit. She does the real deal. What's the real deal? Snuff radio shit. Believe me, pig, you don't want to know. Okei, sitten on näitä isoja kysymyksiä. Mitä kieltä? Mikä vitun napaky? Mikä juttu? Fuck knows. She says it's the song of her people or some shit. What people? Crazy people. The fucking Nakis. I don't know. Vitun näkit saatan. Sounds boreal, like something from the tundra and tiger-covered Cutler, Isola. Far, far away from here. As far as possible, really. Do they have red-haired people there? Kuno, could she be suruees? Mikä on suruees? Surois. Like that man from Helmdall shit. Joo. She could be. Joo. She could be that Helmdall shit. Fuck! Revelshot does have a small Surirese community, or
She climbed into a yakberry crate and was shipped over accidentally. Katla mainittu torille. Is she your sister? Fuck no, she's not my sister. She's just a stray who got in. Like a mad dog or some shit. Stray. Yeah, she was just there. Joo. Okay. Apartment building behind the fence. Okay. What was that, Kuno? Ei mitään She was in the hallway, dripping wet, by the fucking shoe rack, in the dark. Joo. That hallway there with the janitor's closet. Point. Yeah, that's the place. Okay. She was just balled up near the closet, psycho style. Why was she dripping wet? Kuno's got no fucking idea. God damn. Her hair was all wet. I think she pissed on the floor too. She was there for 3 days, in the corner, every time Kuno went out. You said she got in. How? I don't know. Someone left the door open. Kuno comes home and she's sleeping under the desk, under a pile of clothes, like a dog. What about your parents? Kuno's dad doesn't give a shit. Doesn't even see her there. Or thinks it's fucking Kuno. Shit's all on Kuno. Joo. Kuno S. Two of a kind. Why is she called Kuno S then? Onko se niinku... Niin, mulla tuli jotenkin tavallaan naisversio Kunosta. Because she fucking looks like Kuno. You don't know her name. No one knows her name. Kuno told you this shit was psycho killer. What the fuck? How are you dealing with all of this? How's Kuno dealing with this? Kuno's dealing with it just fine. He doesn't need you fucking with this, waving your gun, mad dog shit. Mm-hmm. Kuno remembers what you did there. Joo, meitsi kans muistaa. Kuno's got this shit under control. You need backup. I'm here for you. Listen. See, it's Kuno's go-to. Kuno's protecting her. You fuck with C. You fuck with Kuno. You threaten her. You wave your gun around her one more time. Try to take it away. This is what it all comes down to. He needs you to take him seriously now. Okay. I'm going to kill you. I'll run when you put the cuffs on her, sneak up on you later, and fuck you up. You understand? Understood, Kuno. All right. Now we can do business. Yes. He's breathing heavily. Yes. That took something out of him. Ja bisneksiin. Hiki Apexin ranki. Siellä on niitä tää seasonin top 100 pelaajia vastas. Herran jumala. Ammu kovaa niitä ja ammu päin. Business. Yeah? What do you want? Kuno can hook you up with... He starts no longer whispering. Don't hook him up with shit, Kuno. See? Relax. He respects the Kuno. Jep. Kuno made him respect the Kuno. Kyllä. You respect the Kuno, you get all kinds of shit. Kuno's gonna get you hooked on illegal narcotics if you run a little errand for the Kuno. En mä sellaista you tarvi. hooked, pig. Get his hook in you. Then Kuno gonna get you hooking for more. Cash in big style. Pig hooker. Sori, multa ei saa kyllä rahaa hirveän paljon. Meillä on tällä hetkellä 27,78 reaalia ja mulla olisi hotellihuone maksamatta tältä illalta vielä. See, it's tension and release with Kuno. Now we releasing. The pan buying shit, that's on now too. 90% discount for Kuno's pig. Kuno can flex. Aika hyvät kyllä. Kuno flexes for hobos. Kuno sees you're in need. Nyt on saanko mä kiitos siinä. Eli Fall Modular Track Pantsit. 1 Savior Fairy ja Physical Instrumentti 1. Ja ne maksaa 15 reaalia. Yöksi töihin, kun rupas vesisadetta. Hei, tsemppii hirveästi sinne yövuoroon ja kiva, kun olit messissä täällä. Oikein paljon tsemiä sinne kuule. Tarvinko mä näitä, kun meidän täytyy maksaa se hotelli. Ei me kyllä saada maksettua sitä mitenkään muutenkaan. Mä en halua kyllä mitään illegal narcotics, kun mä en halua mitään narkotikseja. Siis on nää ihan stylit kyllä, ei siinä. Se on kuitenkin falnit. Pääsikö kattoo nopeeta? Savior Fires on meillä 1. Sneak under their nose, stun with immense panic. Joo. Se tuntuu, että ei. Ja mikä se toinen oli? Se oli physical instrumentti. Flex powerful muscle, enjoy healthy organs. No en mä tiedä. Se ei nyt ehkä ihan sitten ole mieleen. Mikä teillä on täällä tilanne? Hei, 9435, kova.
Let's talk about your shack again. The fuck do you want with it? Ei sit Good mitään. call, Pigmeister. Siis Don't sultako come saa and vaan talk niinku, to okei mä nyt Kuno katon about tän, his mutta en mä halua kingdom. tehdä mitään noin. Kuno gets it from his dad. Kuno and his dad are major suppliers. That's where Kuno gets his lightning on. Okei. Problem is, Kuno and his dad had a little falling out. Now junkies clawing at Kuno's door. Streets going mad. Kuno's gotta throw his dirty popo man at it. It is very interesting, but I'll have to get back to you. Okay. Dirty popo man is you. In there is Kuno's violent dad on steroids. Kuno's dad does steroids and speed. If you can take him, you can have half of the speed. Okay. Who is your dad, Kuno? Kuno's dad is a fucking monster. He's the most violent man in Revachol. He doesn't give a shit about a single thing. He drinks too. How much material are we talking about? Like half. Okay. Half of what? A baggie, but like in this vial. That's not very much material at all. Fuck you talking about half a G? This shit is giant grade A shit. So clean you can barely see it. You can barely see it because there's barely any. Yep. This is what's going to happen. Conclude. Mä en kyllä halua lähteä mukaan mihinkään tällaiseen, mutta... Okay, Kuno's listening. I'm going in there, all guns blazing, to get that speed, because I need it. I'm going there, but not for the speed. I'm going after the most violent man in Revachol. I'm going there for justice. I'm narc, Kuno. I'm going to confiscate that crap. I'm going there for justice. I'm narc, Kuno. I'm confiscate that crap. You need speed. I'm not going there. Musta tuntuu, että tää on ehkä sellainen, mitä mä en ehkä välttämättä. Mua vähän pelottaa tuo tyyppi. Toisaalta kuuluuko se meille? I'm not going there. Kuno sees you're too pussy to face Kuno's dad. Joo. It's okay. Come back when your balls are big time. No hitto. Onko tää sitten joku sellainen tehtävä? Niin, koska eihän me voida tehdä mitään. Me fyysisesti kuollaan sen käsissä. Kuno doesn't fucking care. Yes. Mut hei, saatiin ainakin tää Kuno-juttu auki, mikä mun mielestä on tosi kiva. Saatiin autoseivi myös. Se on 20:10 kello tällä hetkellä. Meillä edelleen ois. Mä nyt voisin käydä tuossa kirjakaupassa nopeeta. Katsotaan, tähän jaksoon saatais vielä. Tähän jaksoon saatais vielä tuo parvekekeissi. Hello again, esteemed officer, and welcome to Crime, Romance, and Biographies of Famous People. No, ei sulla oo oikein mitään. Tuolla on tuo, mihin mun pitäis päästä, mutta mä en pääse sinne. Mä en pääse sinne. Se on se ongelma. Hi, Ace Detective. Are you here for more books? See you again. A small mountain of colorful board game boxes. There are numerous types of Ois sen games kiva, for että meillä olisi all lautapeli, ages. kun tulee. A lot of shelf space seems to be taken up by. Tulee Kim takaisin, me yllätään lautapelille. Se, että hei, haluatko pelata mun kanssa lautapeliä? Kim on vaan silleen, että mitä hittoa? Mitä helvettiä, en halua pelata. Mikä tän oven tarina oli? Tässähän oli vissiin endurance, eikö ollut? Eikö se ollut naurettavan paljon? Looks like a Guillemette Le Million. That hair poster. Tuo. A heavy door with a missing handle stands before you, covered in dozens, Pain if not threshold, hundreds, open white of check, Celanese trinkets and charms. It appears to be locked. Mut pain thresholdi meillä on 2 ja broke into communal apartment, siitä tuli +1, mutta en mä usko tosta kyllä varmaan. Tää on pelaileminen ohi, jääkö nää tänne katsottavasti? Nää on tsekosin YouTubessa. Huutomerkki somet, niin sieltä löytyy YouTube-linkki. Niin sieltä löytyy Disco Elysium pelailu. Ja nää myös menee YouTubeen. Me ollaan pari jakson verran taas nauhoiteltu tänään, niin ne on siellä katsottavissa kyllä sitten. Joo, Harri tarvii pisteitä. Ei vauhti. Ootko tuo... Niin, pain thresholdi. Onko se nyt... Niin, se on meillä 2. Siinä on vitusti kyllä... Ei.
Unstoppable fighter, guy who won't die, masokisti. Mutta kun me ei olla oikein sellainen tyyppi. Toki me ehkä jonkunnäköinen masokisti, mutta mekin ollaan ehkä enemmän niinku psyykkinen masokisti. Psyykinen masokisti kuin henkinen, ei kun fyysinen masokisti. Mä menen nyt juttelemaan näille tyypeille. En pääse täältä kyllä mihinkään. Hei te. Mä katon nopeeta, onko mulla tähän tullut jotain. Sharpens your nocturnal instincts. Feels like being on recon again. There's a ball in the sea. Apua. About the old soldier that makes him stand so proud. I understand Jean-Marie meant a lot to you. There's nothing for you to understand here. It is not her death. Joo, näillä oli vähän se saman naisen perässä tyyppinen juttu. Were the circumstances of her death in any sense unusual? Where was the photo of you two taken? Absolutely not. She died of pneumonia in her bed at the age of 79. This is highly usual. Where was the photo of you two taken? Revival Fair of 91 in the Thorberg district. A parade was held to honor Guillaume Le Lion's name day, and the Carabineers marched in the place of honor. You looked happy in the picture, smiling. This was the happiest day of my life. This is said in such matter-of-fact tone. It leaves no room for doubt. What happened with you, Gaston, and Jean-Marie? Jean-Marie. I was 22 when I returned from King Guillaume's Akira operation in the south and found my sweetheart in the arms of this wretch. The Akira operation was a 7-year campaign during which suzerain Guillaume's army forcefully united the people in the southeastern part of La Petite Continent, collectively known as the Akira tribes. Hittoko ei tavallaan niinku mitään sellaista suurta tai isompaa käsitystä siitä että tästä maailmankuvasta yleensäkin. Siis kaikki nämä, mitä on niinku suzerain Guillaume's army, Le Petit Continent. Mä kun ei yhtään tavalla osaa hahmottaa sitä, että missä päin maailmaa, millainen tämä maailma niin kokonaisuudessa on ja missä päin mennään. I won her back, but while I was dealing with some issues. You got some damn issues. You were like a dark cloud sucking the joy out of every living thing around you. And you hurt her. Dark cloud. That sounds unpleasantly familiar. Yep. That's us. He looks down at his boots, lips moving, but the words are inaudible. Those days and memories are gone. He nods and looks René with something resembling compassion. The old soldier says nothing, but when his glance quickly runs over Gaston's face, there's an odd look in his eyes. Fuck, ei me 17. Tääkin on toki Whitejack ja komposurehan voi olla sellainen, mitä ehkä en mä tiedä. Mä vaan juttelen vielä tälle toiselle herralle sit uudestaan tästä, että onko tähän tullut. Älä nyt niitä petankkiin mene pilaamaan. The mere sight of police in Martinez makes me feel safer already. Rhetoric 2. Convince Gaston to relinquish his sandwich. Ja edelleen tosiaan siis mä, jotka ei aikaisemmin ole kattonut, niin mä halusin pelata heidän kanssaan petankkiin, mutta mä sekoitin sen kuulan työntöön ja mä sen sitten pallon heitin tonne mereen. Tai työnsin mereen. Se oli ihan tyylipuhdas työntö, mutta laji oli valitettavasti väärä. Let's talk about Jean-Marie. Sweet Jenny. Ei, kaikki on. Has the way, officer. I knew her all my life. Okay. Of course, officer. Siellä memories are all we have left. 3% Whitejack. Eihän tosta nyt sinänsä ole mitään menetettävää, ja musta tuntuu, että tähän ei varmaan mitään muutakaan saa. Mutta toki jos jossain vaiheessa retorikkaa ottaa, niin koitetaan nyt. Hei, 3%. Kuin helppo. A man so principled about his sandwich calls for a principled approach. Time to get political. What is political? Mikä tää nyt meni? Me saatiin 10. Ei me saatiin 11. Ei sekään nyt niinku älyttömän kaukana. Mutta what is political? This right here is political. The city is going to shit. Sooner or later some foreigner anarchist is gonna steal your sandwich. That's a fact. Your blood sandwich, point to it.
is a tool of the oppressor designed to keep the proletariat docile. These options seems awfully fascist or communist. What if I don't want to say them? Niinpä. Say one of these fascist or communist things or fuck off. Lopeta mulle, vitu. Whoa, easy there, Goldmouth. Jep. He doesn't have to say anything. Re-engage cop mode and bail out. Meitsi ottaa kyllä cop-moden tässä vaiheessa. Re-engage. Back to police mode. Smile and nod. I have some questions, Gaston. All right. Let's hear them, officer. Joo, ei, nämä on kuitenkin ihan tällaisia papparaisia täällä, niin en mä rupea heittämään. Mä nyt koitan sulle vielä sitä. Sulle vielä noppaa heittää. Sharpens your nocturnal instincts. Nopea kato, kompo sulle. Onko meillä... Fuck. Thank you for time. Nopeat kato. Mun mielestä ei, tän. Joo, näistä me saadaan ykkönen, okei, joo. Meillä ei taida olla mitään muuta, eihän se periaatteessa... Siinä olisi ollut itse asiassa... Eikö se oli miinusretoriikka, unohtakaa kaikki. Indirect modes of taxation. Noista kengistä sai jotain sen sellaista. Joo, ei meillä mitään. No niin, koitetaan totakin. I like playing in the dark. Sharpens your nocturnal instincts. Nekit sä millä kanssa terveys. Feels like being on Terveys. recon again. 17, ei oo paha. All you observe is a veteran refusing to let go of the past and his old uniform. This is not uncommon. This is the uniform of Breakthrough the in Royal media, Carabiniers school. in service of Frissel the First, Guillaume Le Lion, and the valiant King Philip V before him. Don't you mean Frissel the Fan? You do not speak his name, Craven, although he was a clown. But he was our clown, ours to ridicule and to mourn. There's something you missed. You will get to it. Don't worry. Joo. No, tähän voidaan palata myöhemmin, se on kuitenkin whitecheck, niin saadaan jos komposureja heittää. Niin. Mutta täältä me saatiin ajatus kuule. Derealization. Ajatus valmiiksi. Wow, siisti kuva. Jamais vu. The opposite of déjà vu. Not already seen, but never seen. Everything that should be familiar appears strange and new, like some half-forgotten day in your childhood. Only now. That's the feeling you've been having. And for who knows how long. You should go and ask Joyce Messier about this. What world are we in? This is a fundamental question. Mitäs bonuksia me saadaan tästä? 1 XP for every orb clicked. All intellect learning gaps raised by 1. Okei, tää itse asiassa on aika kova. Jamaisvuu. Pidetään se siinä. Pidetään se siinä. Eli meidän pitäisi mennä... missä se oli täällä? Joyce Messierille. Joo, ja se on tulossa, se on 40% sieltä. Ihan hyvä oloinen kyllä, mutta käydään, se on 2019. Me ollaan selkeästi yli tunti nauhoitettu. Miten, onko tässä mitään keinoa siis kuluttaa aikaa? Working class woman. What's your process? Maybe your husband is missing. My husband? No, he's not. So where could he be? I don't know. At home now? Out drinking with his friends? Working? So what I'm hearing is, you don't really know where your husband is. Yes, but I don't really need to know where my husband is. Not all the time. Wouldn't you like to? No. Okay. I can totally help you find your missing husband. Why are we still talking about this? I haven't lost my husband. I want to do some police job. She has, though. The husband is totally lost. You should tell her that it's okay. It's okay. What? It's all right not to know where your husband is. Nothing shameful in that. Who said anything about shame? Stop talking down to me. My husband is not missing. Okay. But he is. You can feel it. Or maybe it's something else then.
Maybe your children are missing. No, absolutely not. Okay, so where they are? Are you a Where are they? policeman or a nanny? I police whatever I want. Where are they? Nanny. They are not missing, sir. Okay. You know where they are. They're at home. Okay. Smoking. Aha. Giving the ladder of vices a chance. Musta tuntuu, että ne ei ole siellä polttelemassa. What if something horrible has happened? Niinpä. What if they're dead? That's the bad vibe you got before. What if something awful has happened? What if they're in the sewers? Apua. What? That's just... My daughters are perfectly fine. Yeah. They're with their friends down in Shamrock. There's nothing to worry about. Joo. They're almost grown up now anyway. They're past the age they need me protecting them from everything now. I'm afraid the danger is now greater than ever. Tell me, how old are they? My youngest girl, Jolie, is just shy of 16. Jenny, she is turning 18 next month. But we shouldn't even be talking about them. Can you describe me their appearance? Any features that stand out? Something to make identifying a little easier. Why do you need to know this? Haven't I repeatedly told you that they're not missing? That they're in Shamrock, safe and well, at some stupid party? It's for the investigation. I'm trying to be professional. There is no investigation here. Okei, I selvä. can tell you that. Se oli ehkä retorinen, mä en ole ihan varma vielä. Maybe your cockatoo is missing. I don't mean to disrespect, sir, but Joo. you are being a bit of a cockatoo here. Ma'am, I was asking about your cockatoo. Is it missing? I don't even have a cockatoo. And guess what? What? Even if I had, it wouldn't be missing. All right. Cockatoo not missing. I just wanted to make sure. Great. She turns her attention to the books then. Just one more question. What did you mean by me being a cockatoo? Nothing. Go read up on them if you're so interested. There's a great book in the bookstore. Maybe you should. What if the cockatoo is your astral captain? Or your heraldic bird? Actually, that's exactly what I'm going to do. Thanks for the tip. Wonderful. The store is open. Vittu. Mikä tätä peliä vaivaa? Mikä tätä peliä vaivaa? Nods and returns to her reading. Okei, me tarvitaan nyt kirja kakadu. Se on se, mitä me seuraavaksi tarvitaan. Find your heraldic bird. Okei. Selvä. Kyllä tää tästä lähtee. Onko sulla antaa vinkki? Hello again, esteemed officer. I'm looking for a book. Crime, romance, and biographies of famous people. I'm looking for a book about cockatoos. A book about cockatoos? Joo, There cockatoos. should be one upstairs, right next to the shelf of biographies. Selvä, kiitos. Mä juoksen sinne, koska tää on kiireinen aika. Siis oliko se tää? These shelves are overburdened with books from the same Ei series. vitun Dick Mullen, lopeta. Spook novels hide amidst all the detectives. Meitsi lopettaa, ei kiinnosta Dick Mullenit nyt ollenkaan. Onko se tää? A sulfur-crested cockatoo sits on the cover, its beak slightly open. It looks as if the bird is calling out the book title, From A to Zurich, a guide to a well-behaved cockatoo. Flip through the pages. Turns out that there are so many different cockatoo species, and they all have behavioral problems. Onko mullakin sit sellainen? You don't have behavioral No hyvä, ettei mulla. That's garbage. You're cool. Mä oon täysin samaa mieltä. What about this guide cockatoo storekeeper? It's a must-have if you own a cockatoo. I've heard they're quite capricious. Steal the guide to cockatoos. Eihän me voida varastaa tätä. Eihän tässä ole mitään. Me ollaan police officer. Kyllä me ostetaan tää. Oh, a nature enthusiast. Good En tiedä choice. minkä vitun takia. I knew it was a good idea to keep that around. En tiedä minkä helvetin takia. Mutta meillä nyt on kirja, mikä kertoo kukatuuteista. Voimme interact. A cockatoo is a parrot with an erectile crest, found on the Seminine Islands and in southern Fas-a-la-Mer. Known for their intelligence and general precociousness, cockatoos are popular birds in aviculture. However,
they often exhibit various behavioral issues. Okay, what more? This book talks about the delicate nature of twos, as well as introducing some of the most popular species among the bird enthusiasts. The funeral cockatoo, the major majestic cockatoo, and the most common bang bang cockatoo. It's colorfully illustrated. Bang bang cockatoo. All right, what problem do these birds have? Where to even begin? All cockatoos are known for their needy natures. Darkmanille, hei, kiva kun olit messissä. Oikein mukava tila jatkat sinne. Hyviä pelejä. They love to talk and have been described as lovable clowns who just don't know how to wrap up. I could handle that. I would be nice to have someone to talk to when feeling lonely. Pet owners also report moodiness, loudness, and hostility as recurring issues. If left unsatisfied, cockatoos may scream non-stop, pluck their feathers, or become aggressive. Right, that's pretty bad. Anything else? It is not recommended to get a cockatoo if you're not able to cook them food every day and give them the full care that they need. These birds will never understand that you have a life of your own. There was something great about cockatoos as well. You're right. Cockatoos are magnificent creatures. They love to perform, cuddle and show off, and will even scream for fun, often as loud as up to 135 decibels. Aika kova, kyllä. Ouch. That must hurt. Jep. Hitto, meillä on 10 minuuttia aikaa. Pitäisikö meidän laittaa tässä vaiheessa kirja sivuun? Mä jatkan tämän lukemista myöhemmin, koska vaikuttaa oikeasti ihan mielenkiintoiselta kirjalta. Lähdetään sinne parvekkeelle. Meidän jakso on tosi paljon yliaikaa, mutta ei se haittaa. Mä haluan ehkä tämän parvekejutun. Vai pitäisikö me ottaa parvekejuttu seuraavalle kerralla? Ehkä me käydään nopeat siellä partsilla. Bang bang cockatoo. Kova, kova. 20-50. Mulla on hirveä ikävä kimiä kyllä. Siis 10 minuuttia, eikö tää nyt ole? This door is made of metal. No one answers. Looks like he isn't home. God damn it. Hei, tähän me lopetellaan tällä kertaa. Ensi kerran kun me tullaan takaisin, me odotetaan tässä 10 minuuttia tai tehdä jotain, että menee elämässä 10 minuuttia, josta se jotenkin pystyy aikaa siirtämään. Mä en ole ihan varma pystyykö. Katsotaan sitä ensi kerralla onnistuuko. Ja sitten mennään katsoa vihdoin viimein tämä mies parvekkeella tai henkilöparvekkeella, että mitä sillä on meille kerrottavaa. Ja totta kai jatketaan meidän Cockatoo-kirjan lukemista, koska se on elintärkeä. Mun nää kaikki ensi kerralla. Kiitoksia paljon seurasta. Mun nimi on Merkuri. Tämä oli palanen Disco Elysium pitkästä aikaa. Tämän pari tulla palaamaan toivon mukaan vähän tiheemmin, koska ehdoton Game of the Year joka vuosi. Näkyillä. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi!